napakka puolituntinen tässä. Eli hyvää päivää kaikille. Ollaan tosiaan Saku ry:stä. Mä oon Saija Sippola, toiminnanjohtaja. Ja minä Kätilä Maria. Napakasti käydä tässä vähän tätä alustusta siitä, että minkälaisia ideoita me ollaan tuolta oppilaitoksista tässä vuosien varrella löydetty ja mitä ollaan itsekin tehty sitten. Mitä rooleja on johdolla, henkilöstöllä, opiskelijoilla ja miten kaikki saataisiin mukaan? Johdon sitouttaminen on tietysti se tärkeä asia saada heti käyntiin siinä vaiheessa, kun toimintaa lähdetään viemään. Totta kai se on paljon sitten henkilökysymyskin, että miten johto näkee sen asian tärkeäksi ja miten johto ottaa siinä roolia, mutta se mitä me on noissa meidän omissa pilottioppilaitoksissa koettu, kenen kanssa asia on tehty, on se, että johdon rooli on tärkeä, mutta se voi olla hyvin moninainen. Se voi olla semmoista aktiivista asian esillä pitämistä, tuen antamista, joko tietysti resurssoinnin näkökulmasta tai sitten tämmöisenä henkisenä kannustavana tukena, mutta myös semmoista hiljaista hyväksymistä, eli se, että kun asioita lähdetään tekemään, niin johto on myötämielinen, että tehkää vaan ja antakaa palaa, ja sekin on jo niin kuin hyvä lähtökohta. Eli johdon roolikin voi olla moninainen, mutta se, että saadaan johto tähän mukaan, niin se on tärkeää. No sitten henkilöstö on tietysti hirveän tärkeässä roolissa tekemässä tätä toimintaa. Siinä ollaan nähty kolme eri osioa, mitä pitää miettiä, eli se, että miten saadaan henkilöstön motivaatio asian edistämiseksi, motivaatiota heille asian edistämiseksi, miten saadaan heille riittävästi osaamista ja sitten myös se oma liikunta. Eli se, että kokisi itse henkilökohtaisesti sen asian tärkeäksi. Motivaation kasvattamiseen on helppo suositella Let's Move It -porukan tekemiä juttuja, niistä iltapäivällä kuulette lisää, en kerro niistä sen enempää, mutta siellä on niin kuin viimeisen päälle osaamista tähän asiaan. Mutta omista meidän jutuista heitän tuohon vaan linkkinä liikkuvamisjulistekampanja, joka on opetushenkilöstölle suunnattu julistekampanja siitä, että miksi liikuntaa kannattaa edistää. Katariina, osallistujat varmaan saa materiaalit jälkikäteen, eli minulla on tässä esityksessä aika paljon linkkejä, niin minä rupean niitä tässä ajankäyttösyistä availemaan, voitte käydä niitä siellä sitten itse. Ei ole itse asiassa ihan niitä, vaan niitä pienempiä julisteita, mitä nyt tarkoitin, mutta tuosta linkistä löytyy ne kaikki julisteet. Eli tämmöisillä pienillä jutuillakin voi herätellä siellä oppilaitoksessa keskustelua asiasta ja kannustaa henkilöstöä tähän mukaan. Oman osaamisen kehittäminen, tähänkin valtavasti netissä tarjolla tukimateriaalia. Tämä koulutus on tämmöistä oman osaamisen kehittämistä ja totta kai jokainen sitten lähtee niin kuin hakemaan niitä asioita, mitä haluaa vielä osaamista tässä asiassa itsellään lisätä. Eli niitä konkreettisia työkaluja sitten liikkeen lisäämiseen. Jotta ensin on motivaatiota tehdä ja sitten pitää olla tietysti työkalut tehdä. Mutta me on nähty hyvin tärkeänä myös se, että työyhteisössä huomioitaisiin myös se henkilöstön oma liikkuminen. Eli se, että ne ihmiset, joiden halutaan lisäävän liikettä, niin vaikka ei olisi itse mitään aktiiviurheilijoita tai aktiivikuntoilijoita, niin se, että he saivat myös oman itsensä kautta niitä positiivisia liikuntakokemuksia. Se voi olla kaikenlaista pientä tykyliikuntaa, liikuntapäiviä, pieniä tempauksia, joilla tuodaan hyvää mieltä ja tämmöistä fyysistä aktiivisuutta sinne oppilaitokseen. Opiskelijoiden rooli tietenkin sitten äärimmäisen tärkeä, kun ollaan tekemisissä toisen asteen opiskelijoiden kanssa, eli ilman muuta he on itse aktiivisia tekijöitä, toimijoita, ideoijia. Ja tässä myöskin erilaisia ajatuksia siihen. Eli totta kai kaikkea mitä oppilaitoksessa tehdään, niin sen pitää olla osa sitä oppilaitoksen toiminnan ydintä, osa opintoja. Meillä on siihen tuon linkin kautta vinkkinä tuollainen liikkuvaamistyöpaja, jolla on kehitetty semmoista kokonaisuutta, missä vielä vähän ennen ammatillisen koulutuksen reformia puhutaan siitä maailmasta, niin tehtiin tämmöinen valinnainen liikunnan kurssi, joka ideana oli se, että opiskelijat pääsee ideoimaan ja oikeasti toteuttamaan niitä liikkumista edistäviä ajatuksiansa. Työpajan kautta saivat siitä sitten osaamispisteitä totta kai myöskin. Mutta toteutustapoja voi olla paljon muitakin. Mutta tärkeää linkittää se homma osaksi sinne muuta opetusta. No sitten tietysti ammatillisessa koulutuksessa on eri alojen ammatillista osaamista ja sitä kannattaa vahvasti sieltä hyödyntää. Rakennusalan opiskelijat voi tehdä kaiken näköistä erilaista rakentamista asian eteen. Viheitä voi hyödyntää ulkotilojen kehittämisessä, metallialan opiskelijat, hyvinvointialat. Tässä on niin kuin aika monenlaista erilaista osaamista, mitä tuolla amispuolella pystytään hyödyntämään. Ja täällä oli lukion puolen edustajia tässä ryhmässä paikalla, niin heitä tietysti teille ideaksi sen, että tehkää ihmeessä yhteistyötä sen paikallisen ammatillisen oppilaitoksen kanssa. Eli vaikka siellä lukiossa ei tietenkään tämän tyyppisiä
tämän tyyppistä osaamista opiskelijoilla ole, niin miksipä ei voisi lukiot ja ammatilliset oppilaitokset tehdä asioita yhdessä. No sitten opiskelijat kun on mukana suunnittelemassa ja toteuttamassa, niin heiltä on hyvä kysyä tietysti niitä käytännön ideoita. Varmaan ne ensimmäiset ideat, mitkä tulee mieleen, on se, että saataisiinko luokkiin jotain liikuntavälineitä, mitä opiskelijat haluaa sinne hommata. Toinen asia, annetaanko opiskelijoille lupa liikuskella, testata erilaisia työasentoja ja hakea sitä kautta itsekin semmoista fyysisesti aktiivista toimintaa sinne oppituntien sisälle. Liikuntasalin ovet auki, 0 euron investointi liikunnan lisäämiseen. Tämän asian kun ottaa puheeksi, niin yleensä nousee keskusteluun turvallisuusasiat ja valvomisasiat. Aika monessa paikassa niitä on pystytty ratkomaan, mutta totta kai ne pitää ensin keskustella ja käydä läpi ennen kuin tämmöisiä muutoksia tehdään. Eli kuka vastaa ja mitä välineitä saa ottaa ja näin poispäin. Itse kuitenkin rohkaisisin teitä tämän tyyppisiä juttuja toteuttamaan, koska ajattelisin niin, että se liikkumattomuus on kuitenkin suurempi vaara kuin sitten se liikunnan mahdollistaminen siellä ihan asiallisessa liikuntatilassa. No sitten meidän oppilaitoksessa, kenen kanssa ollaan yhteistyötä tehty, niin on paljon toteutettu tämmöisiä erilaisia pieniä liikunnallisia haasteita käytäville tai muihin tyhjiin tiloihin, aulatiloihin tai vaikka johonkin tyhjiin luokkatiloihin. Eli hyvin pienillä jutuilla saa kivoja asioita tehtyä. Tässä on näitä tämmöisiä, ehkä pistin tähän nyt niitä, olen kokenut, että tällä hetkellä on näitä suosituimpia, mitä opiskelijat kyselee. Eli pingis tietysti vanha klassikko. Sitten tämä liitokiekko ja pöytäfutis on varmaan tämmöisiä vähän uudempia suosikkilajeja. Ja sitten tämä sisäsoutu, kun minä ekan kerran kuulin, mä ajattelin mielessäni, että ei voi olla totta, että kuka 16-vuotias haluaisi niin kuin soutaa soutulaitteella. Mutta sitten tämä opettaja kertoi, että hän oli liikunnan opettaja, oli tehnyt pohja-ajan sinne johonkin, mikä onko se nyt sitten kilometrin soutu tai joku tällainen, mitä sinne kiskotaan. Ja sitten siellä on nyt kaikki päämärkänä hikisenä siellä tauolla sitten yrittää niin kepittää sitä opettajan aikaa. Eli mä en tiedä, onko se sisäsoutulaite sinänsä ehkä niin kuin nuorten mielestä kauhean niin kuin innostava liikuntaväline, mutta sitten yhdistettynä siihen haasteeseen ja siihen, että opettaja pisti itsensä siinä niin kuin likoon, niin kas kummaa, siitä tuli todella suosittu laji. No sitten leuvonvetotaan nuo tasapainolaudat, ei todellakaan mitään kalliita ratkaisuja, että totta kai nämä isot pelipöydät sun muut sitten jonkin verran maksaakin, mutta että vaikka se leuvonvetotanko, niin ei kovin paljon maksa ja siinä on liikuntahaastepaikka valmiina. No sitten toisen asteen oppilaitoksissa pakko on usein kysyä, että onko ulkona niin kuin mitään tekemistä. Että se on merkillinen juttu, että alakoulussa on oletus vielä se, että lapset haluaa leikkiä ulkona, sitten kun ne tulee yläkouluun, niin ketään ei enää kai kiinnostakaan, kun ei siellä mitään tarjolla. Ja sitten toisella asteella tämä tilanne jatkuu, eli se, että pystytäänkö tarjoamaan ulos mitään tekemistä. Yhteisön tuki tärkeä saada hyödynnettyä, eli opiskelijoiden näkökulmasta se, että hyödynnetään opiskelijoita vaikka liikuntatutoreina ja sitten tehdään erilaisia liikuntahaasteita, pieniä kampanjoita, joissa opiskelijat on itse toteuttamassa. Tuossa vähän tuommoista niin kuin taustanäkökulmaa ja niin kuin yleisempiä asioita. Sitten mennään ihan tämmöisiin pieniin konkreettisiin vinkkeihin, mitä me on tässä matkan varrella napattu mukaan. No tässä on muutama kuva ammattiopisto Tavastiasta, missä opiskelijat oli itse tekemässä itselleen liikuntatiloja, ideoimassa, suunnittelemassa ja sitten myös toteuttamassa. Eli siellä on rakennusalan toimipiste, missä opiskelijat teki itsellensä liikuntatilan, kun heillä ei ollut minkäänlaista liikuntatilaa käytettävissä. Ja heidän, kun heitä kysyttiin, että mitä he haluaa, niin ei he halunnut mitään ilmakiekkopöysää, vaan he halusivat itselleen tilan, missä he voi olla ja liikkua. Ja he sitten sen teki myös itselleen. Tässä toisessa kuvassa tai toisessa oppimisympäristössä on logistiikan toimipisteestä kuva. Siellä ei myöskään ollut mitään oikein kunnollisia liikuntatiloja tarjolla. Sinne tehtiin tämmöinen liikunnallinen, liikuntaa edistävä luokka opiskelijoiden toiveiden mukaan. Eli tuolla en tiedä, kuinka hyvin näkyy, mutta siellä on takana on tuommoista penkkipunneruspenkkiä ja sitten on tyypillisiä palloja, tasapainolautoja ja opettajakin tuossa opettaa tasapainolaudan päältä. Eli tässä on mukavia esimerkkejä opiskelijoiden omasta tekemisestä. No, tässä tämmöisenä kuvana, joka ei varmaan kauhean hyvin noi tekstit sinne näy, niin meillä on liikkuvaamis.fi-sivulla työkalupakki, josta näitä kaikkia esimerkkejä, joita seuraavaksi tässä esittelen, niin löytyy.
Mä oon nyt tähän esitykseen aikataulusyistä tehnyt paljon valintaa, kun mä tiedän, että täällä puhutte tänään vielä taukoliikunnasta ja toiminnallisesta oppimisesta, niin en käytä niihin yhtään aikaa, vaan käydään enemmän tämmöisten tapahtumatempausvinkkien kautta muutamia esimerkkejä läpi. Mutta täältä Liikkuvaamis-sivulta löytyy nämä meidän kaikki näkökulmat, joiden kautta me tätä asiaa on tarkasteltu. No, tässä sitten tämmöisiä elävän elämän esimerkkejä, eli erilaisia pieniä liikunnallisia tempauksia ja haasteita, mitä on tuolla oppilaitoksessa toteutettu. Eli etenkin noilla poikavaltaisilla aloilla niin tämmöiset kaikki voimailulajit on aika suosittuja. Voimakrossi, halpa toteuttaa, ei tarvita mitään muuta kuin kaksi kahvakuulaa ja kelloa, millä otetaan sitten aikaa. Eli ollaan tehty liikunta haasteena vaan se, että kuinka kauan pystyy tuossa tuommoisessa mukavassa asennossa, tai näin päin kädet, mä en tiedä kumpi ihan oikein on, mutta liekö tuolla niin väliä, niin sitten painoja pitää ylhäällä. Ja tästä kyllä opiskelijat ihan mukavasti innostuu lähteä kokeilemaan. Ei kannata panna liian painavia painoja, koska mä ajattelen itse niin, että mukavampi saada semmoinen fiilis, että jes mähän jaksan, kuin se, että on niin kuin liian painavia painoja ja se homma loppuu niin kuin heti. Näihin me on tehty sitten sellaisia erilaisia ikään kuin mitta-asteikkoja, että kuinka kauan sitä pystyy pitämään, niin että mikä on niin kuin se oma HABA-taso, eli jos on alle 30 sekuntia, niin mikähän se nyt sitten oli, joku letkukäsi tai muu tämmöinen, tai sitten oli niin kuin, voima, en muista niitä, ne löytyy tuolta kanssa linkkiä takaa, mutta erilaisia tämmöisiä, että voi itsensä sitten nimittää jollekin voimatasolle, tuolla on muitakin esimerkkejä tästä. No sitten keilailu, ihan tietenkin normaalia liikuntaa ja liikuntatuntien varmaan peruskauraa, mutta ollaan siihen heitetty vähän sitä ideaa, että onko aina pakko mennä keilahalliin vai voisiko sen keilahallin tehdä johonkin muuallekin. Tässä se on tehty liikunta tuonne kuntosalille tai tämmöiseen vähän niin osittain varastotiloihinkin, liikuntatilojen varastotiloihin on näitä tehty. Eli siellä keilataan. Ja sitten vaikka olisi oikeita keiloja, joka on käytettävissä, niin oppilaitosasuntoloihin on esimerkiksi tehty tämmöisiä keilaratoja, missä on maitotölkit ja jalkapallolla sitten keilata. Eli voi käyttää mielikuvitusta näissä hommissa. No tässä on sitten toinen tämmöinen esimerkki näistä meidän voima- tai tämmöistä staattisen pidon lajeista, eli ollaan amispito nimellä tarjottu ideoiksi seinäpitoa, lankutusta ja liikuntaa, ja tuossa on just näitä tuloslistoja, eli voi sitten kokeilla, että onko hikikoura vai liimana, että minkä tuloksen saa. Tässä on tuo kuva, minkä näette, niin tässä on yksi keudan, eli tuolla Keski-Uudenmaan ammattiopistossa opiskeleva poika, jonka suorittamisesta hänen opettajansa kirjoitti meille näin. Näkyykö sinne taaksekin? Ja teksti. Hyvä. Ja tämä on tästä ihan mahtava esimerkki monellakin lailla, että liikettähän tässä on syntynyt. Tempauksen hinta on ollut 0 euroa, semmoinen laji, jota kaikki on pystynyt toteuttamaan. Ja sitten se, mikä tässä on parasta, että vaikka tämä on yksilölaji, niin tästähän on tullut yhteisöllinen juttu. Eli se, että kun yksi on ollutkin tämmöinen superhyvä tässä seinäpidossa, niin sitten muut on ollut siinä mukana huoltojoukoina apuna sitten juottamassa ja pyyhkimässä hikikarvaloita otsalta. Eli aika pienellä saadaan aika kivaa yhteistä tekemistä. No sitten ollaan tehty oppilaitosten käyttöön näitä tämmöisiä mitta-asteikoita, joita voi sitten laittaa joko seinälle tai maahan ja sen mukaan hypätä vauhditonta pituutta tai vauhditonta korkeutta. Täällä ollaan ihan aulatilassa ja tuossa ollaan sitten autoalan opetustilassa, eli tuollaisella vähän niin kuin autokorjaamolla maahan vaan tehtiin ja pojat siinä hyppeli sitten. Osa on vähän turvakengät jalassakin, ettei ihan parhaat urheiluvarusteet, mutta homma hoitui niin. Eli nämä kans tämmöisiä pieniä tempauksia, mitä voi hyvin järjestää. No sitten viime vuonna tehtiin Suomi 100 juhlavuoden kunniaksi tämmöinen 100 toistoa haaste, missä oli tavoitteena se, että mitä tahansa liikunnallista suoritusta 100 toiston verran, eli vaikkapa koripalloheittoa koriin tai rappujen kiipeämistä tai punnerruksia. Ja vaikka kello käy, niin mielelläni näytän teille opiskelijoiden innovatiivisuudesta hyvän esimerkin. Eli kun opiskelijat sai itse valita lajin, niin tässä on
metsäalan opiskelijoiden Suomi 100-tempaus tai 100-tempaus. Äänet ei nyt kuulu, mutta siinä vähän ensin alkulämmittelyä. Ja sitten he lähtivät tekemään 100 toistoa. Ja tämä samalla kytkettiin tietysti myös heidän opintoihinsa mukaan, eli täällä oli ihan oikeat suojavarusteet ja mietittiin myös tämän suorittamisen ergonomiaa, eli miten sitä moottorisahaa sitten kiskotaan käyntiin. Ja kai se siitä sitten lopulta käynnistyy. No itse asiassa se ei kyllä käynnisty. Ja loppujäähdyttely. Ja se miksi se ei käynnisty, niin että vaikka ammatillisen koulutuksen taloustilanteesta tietysti moni tässä on huolissaan, niin kyseessä ei ole se, että nämä ei oikeasti olisi toiminut nämä moottorisahat, vaan ne tavallaan deaktivoitu, että ne turvallisuussyistä eivät sitten pärähtäneet käyntiin. Mutta aika hieno toteutus opiskelijoille. No toinen hauska toteutus tässä on merkonomiopiskelijoiden 100 toistototeutuksia, eli he menevät täällä viestiä niin, että heillä on toi tietokoneen hiiri on viestikapulana, eli taas omaan ammattiin liittyvä työväline. He juoksevat viestijuoksua hiiren kanssa. Täällä he on edelleen hiiren kanssa tekemässä 100 toistoa etusormella. Ja ihanhan se on liikuntaa sekin. Eikö niin? Me ollaan sitä mieltä, että kaikki liikunta on hyvästä, pienikin. Mutta tämä on mielestäni niin hyvä esimerkki siitä, että opiskelijoiden kanssa tekee ja antaa heidän ideoidaan, niin sieltähän voi tulla jotain aika yllättäviäkin ja hauskoja ja ehkä erilaisia kuin mitä me aikuiset oltaisiin ajateltu, mutta antaa tehdä vaan, kaikki on niin plussaa. Amis-radalla on haettu liikettä niin ikään eri ammattialojen kautta, eli tuossa esimerkiksi sähköopiskelijat teki toisille opiskelijoille pienen liikuntahaasteen, missä oli muutaman minuutin aikana tavoitteena sähköjohtoon tehdä niin monta solmua kuin mahdollista. Alkuhan siinä on helppo, mutta kyllä se sitten rupesi työstä käymään, kun niitä solmuja tuli siihen enemmän. Tuossa heiteltiin auton renkaisiin esineitä tarkkuusheitolla ja sitten oli vähän voimailua ja serviettien taittelua. No sitten meillä on Saku tarjoaa omalle jäsenistöllensä henkilöstötoiminnan puolella niin myös henkilöstöliikuntaan kampanjoita ja se on tässä yhtenä esimerkkinä ihan sen takia, että sitten ollaan otettu tavoitteeksi se, että vaikka henkilöstöä liikutetaankin, niin henkilöstön on hyvä aina houkutella myös ne opiskelijat mukaan. Eli jos meillä on ollut viikkohaasteena vaikka rappujen kerääminen tai tanssi, niin opiskelijat on otettu näihin sitten mukaan tekemään mukaan. Samoin taukoliikuntahaasteeseen. Siitä on tuossa kanssa video, mutta mennään siitä eteenpäin. Sitten meillä on monenmoista valmista kampanjatukimateriaalia tai sitten on muita ideoita, mihin voi lähteä itse rakentamaan jonkinlaista pientä kampanjaa. Eli Tuoliton torstai, linkin kautta löytyy sellainen valmis juliste Tuoliton torstai -kampiksen tekemiseen. Tietysti istumisen vähentämisen näkökulmasta on parempi viedä se niin kuin jokapäiväiseksi toiminnaksi, että ei istu koko ajan, vaan välillä seisoo, mutta tämmöisellä kampanjalla voi sen asian nostaa tämmöisen tuolittoman päivän näkökulmasta. Ja sitten on Unelmien liikuntakuukausi, mitä on liikunnan avojärjestöt paljon vienyt eteenpäin. Tehtiin Tavastian kanssa tämmöinen Unelmien liikuntakuukausi ja sitten meillä on tämmöinen Flanko-julisten materiaali, mihin voi rakentaa oman liikuntakuukauden.